aikansa se otti. Mut siinä on Matti. Matti. Mitä? Jääkö se äläistä? Älä mun hommia. Montako saa hukas? Ei varmaan yhtä. On. Yksi. Syyllistä ei vielä tiedetä. Meillä meni nivalsa rikki. Yksi tämmönen tulee siihen tilalle. Oliko sä laittamassa tätä punttia? Oli. Mä katsoin sun ilmettä sillä taustalla, että... Kestää ainakin vettä. Varmasti saan kuulla, jos ei kestä. Se olisi lähtenyt taas seuraava viikko liikenteeseen, eli ensi viikolla on American Car Show, ja sehän tarkoittaa, että viimeisiä juttuja viiää. Ja nythän meillä on ollut semmonen vähän erikoinen tilanne, eli meillä on ollut pieni ongelma tässä kärryssä. Ja meillähän on kaikki tosiaan näet sähköt veetty tätä kautta. Ja sitten mä laitan tuosta noin, niin mä laitan meidän vessanpöntön päälle. Niin meillä tulee joku semmonen, en tiedä mikä juttu se on, mutta jos mä painan täältä vessan tyhjennystä, toimii normaalisti, mikään ei välää. Sitten mä painan vesi täyttyä. Tässä tilanteessa kun mä painan ei tapahdu mitään, mutta kun mä nostan sen ylös, niin se vetää meidän ledi nuo jutut pikatilaa. Ja mä googlettelin sitä, niin siihen on ratkaisu se, että sinne tulee jotakin jännitettä, kun se on tuonne magneettiventtiili. Niin mä laitan tällaisia magneettiferriittejä sinne ja kokeilen niillä saada sitä kuntoon. Niin laitetaan tämmönen johon ympärille. Mä ostin näitä 4, mä en tiedä olisiko yksi riittänyt, mutta ostin kuitenkin, niin kokeilla laittaa näitä siihen ympärille ja katsotaan, että loppuuko tuo rätti. Se oli tiukka sunnuntai, mutta siinä ne nyt ois pellitykset paikallaan. Semmonen mikä altin teippausta varten, niin tuo maalattiin mustaksi. Sinnehän tulee tosiaan kyllä valo sitten paikalle, mutta se tulee vasta siihen teipin jälkeen, kun ei tiedä, että miten leikkaa ja miten tuosta kaikki tekee. Asiallisen näköiset kyllä siinä tuli pelleistä, ja sitten täällä on koko muu tosiaan sen pesun jälkeen, niin tuli niin mukavan näköinen tästä, että kiiltelee kyllä todella hyvin. Ja tuli tosiaan, niin kuin sanoin, niin suoremman näköinenkin tästä heti tästä kyljestä, kun se on pesty. Ja teipparille tosiaan valmisteltiin sillä, että otettiin tuolta nuo pois. Ja pikkusen joutui tätä kyljessä, oli pari semmoista mitä haluttiin, eli tässä oli joku takaovien kiinnikkeet oli, niin ne on kitattu tuosta sitten piiloon, niin ei sitten teipialta hyppää esille sieltä. Ja muuten on kyllä oikein asiallinen, ja nämä pellit on vieläkin, nämä on niin asiallisen näköistä. Tuolla ei ole siis lukkoja paikallaan, niin se siksi härvöttää tuolla lailla. On asialliset, mutta se on semmonen, ja eikä siinä seuraavana alkaakin sitten tämä vehkeen teippaus, ja katsotaan miltä se näyttää. Grafiikat on valmiit, ja se voi olla, että meidän viimeinen sitten niin sen julkaisu meneekin ihan tuolle ACS-viikolle, mutta sinnehän ei pitkä aika enää oo. Ja kaiutin vehkeitten asennushan ei lopu tähän. Meillä on ootapa Juha ennen kuin nostin paikalle sen, niin ulkokaiutin hommahan on semmonen, että pikkusen ollaan taisteltu niin aina tuo Kaukosen ja Pöytälaakson kanssa. Ja nyt täytyy rehellisesti sanoa sen, että kyllä Pöytälaakso on vetänyt pisimmän korreen ulkokaiuttimissa. Mutta ei enää. Siinä on kuule meillä niin tuli tämmönen DD-audio Rackerplankka, mikä on 4 8-tuumaisella midillä. Sitten tuossa on koksuja laajalla, eli sieltä tulee diskantti. Ja 12-tuumainen subi, joka on semmonen oikein herkkä, eli me halutaan kuitenkin, että pystyy kuuntelemaan pienellä volyymilla pihalla, kun ei aina voi huuettaa täysillä. Niin tuli tuommoiset setit, ja sitten tehtiin äsken tuommoinen levy. Se on vielä verhoilematta, sen mä verhoilen itse sen. Mä käytin sitä ainakin siinä paikallaan aikaisemmin. Niin se mikä tässä on tarkoituksena, niin saadaan tästä, kun avataan tämä luukku, niin se on semmonen asiallisen näköinen. No aivan millille on vielä oikeassa paikassa, mutta sitten nyt näkee, että mikä se on. Kyllä. Eli semmonen siihen tuli. Jos meillä loppuu tavaraa selitystila, niin tämä on yhtä nopea nostaa pois, kun laittaa paikallekin. Elikkä katsotaan nyt, että se on meillä siinä, ja jos meillä tosiaan mahtuu kaikki tavarat, eihän se vie tosiaan toiselta puolelta pystyy kuitenkin täyttämään, niin ei se paljoa vie sitä säilytystilaa, mutta eihän tästä laajasta vie, kun 30 senttiä tuosta ja tuolta vähän. Niin ei oo paha, niin semmoset siihen nyt tuli, ja laitetaan verhoilut siihen ja vetään piuhat, niin saadaan ne sitten pelaa. Kuorma-autotuunaus jatkuu. Meillä on täällä vannepäivitykset meneillään, ja meillähän on Kalajoella, missä ollaan värkätty, niin sen vieressä niin on
yritys Corella. Niillä on semmosia, tulee tosi paljon niin semmosia viimeisen päälle tuunattuja kuparisävyisiä vetureja, niin hommasin niiltä sitten yhdet tämmöset vanteet mulle käyttöön. Aika pinttynyttä on osassa, eli on vähän mennyt alumiinivanne, on mennyt heikon näköiseksi. Mutta mä oon nyt tässä tehnyt tämmöstä pientä pesujuttua ja tuommoista kun lähtee, saa ensin pestyä, niin niistä voi tulla loppuunsa tuon näköisiä. No näytetään vaikka tuosta, eli siinä on tosi tommonen pinttynyt, niin mä laitoin tuota ainetta. Niin. Sitten tuleeko uusi? Ja nyt kaikki miettii, että mikä se on se aine. Ei tuo, vaan tää. Elikkä Autodudelta tilasin tuommoista ainetta, meillä oli viime kesänäkin niin sillä putsaa, niin lähtee tosi hyvin, eli sillä lähtee tuo niinkö rauta, mikä siihen on pinttynyt, ja sitten lähtee myös kaikki tuo paska, niin jatketaanpa niiden putsausta ja katsotaan minkälaiset vanteet me saadaan. Sitten vanteet toisinpäin ja sama homma ja niihin kiillotukset. Ei niin pelkällä pesuaineella, niin eihän sitten niinku uutta voi täysin saada. Mutta koitetaan seuraavia aineita. Mä otin myllykoneen, mä kokeilin ensin ottaa vähän tämmöisellä siis tää on tarkoitettu ihan autojen niinkö kiillottamiseen. Eli tää ottaa Strongly Cutting Paintwork Police. Mä kokeilin sillä saada vähän tää puhtaammaksi ja sitten nyt siellä on lentänyt vähän paskaa tuohon, mutta saada sitä vähän niinku auki pintaa ja sitten mulla on vielä yhtä, mikä on niinku kiillotukseen tarkoitettua ainetta, niin mä laitan sitä sitten myöhemmin. Nää etuista oli kyllä todella huonot. Nää oli eri merkkiset kuin noita takana oli Alcoat ja nää oli joku muu merkki, niin mä luulen, että se voi johtua siitä, että miksi nää on tämmöiset, mutta nyt on pesuaika, niin jos haluatte muuten saada alennusta kaikista näistä tuotteista, niin KKM-koodilla niin saa tosiaan 10% alennusta. Mutta nyt mä jatkan kiillottamista. Se oli huomattavasti helpompi hitsaus minun puolelta, mutta mä luulen, että olikohan se sitten täällä, mutta onneksi ammattilaiset teki. Eli tuli Santa Claus-tiilille ja hakemaan tätä. Ruttusta säiliö. Ei oo ruttune! Se mikä meillä on alla, niin se on ruttune. Se pysyy tosi hyvänä. Mitä tää on nyt, niin sä olit jotakin pikkumuutoksia tehnyt kuitenkin. 1,5 millin muutos. Kyllä, elikkä Tähän pantiin kolmosen levyä. Kahvennettiin vai? muuten on samat. Muuten samat osat siinä paikalla. Kyllä. Eli tosiaan tää on ihan tuttua hommaa sulle rosteriin hitsaus, mutta yleisesti niin ei onneksi tarvi näin ohkaisesta tehdä. Ei yleisesti, ei. Et se oli meillä vähän semmonen, en oikein tiennyt sitä, niin se tuli virhe. Niin, kakkostako olisi voinut jo hitsata? Kakkonen olisi ollut jo rystikästä. No niin. Mutta joo, anna kyytiin. Mutta nyt se, pitääkö se vee? Jos vuotoja on, niin ne on pieniä. no niin, se on hyvä. Eli nyt on tosiaan säiliö on valmis ja tätä on vähän putsattukin, tai tosi paljonkin, tämähän kiiltää heti niin vimosen päälle ja se on hyvän näköinen. Nyt me nostetaan säiliö kyytiin ja pääsee asennushommiin. Moni sitä on miettinyt ja mulle sanottiin, että ei se passaa sinne, mutta siellä on Volvon ET:llä etuvanne, eli miten se oli nyt? 15 milliäkö se oli eri? 15 milliä eri. Sehän mahtuu hyvin sinne. Täydellinen. Tuohan on hyvä. Ei mitään, tämmöset ehdottomasti. Tosiaan niin Scania se on 135 vakio ET ja Volvo se on 120 ET, niin se tulee 15 milliä erihin ja nythän se näköjään passaa sinne. Ja ei se tuu liian ulos, ei se mitenkään niin suojankaan eikä mihinkään ota sillain. Tuommoiset ehdottomasti sinne. Tulee Scaniasta hyvän näköinen, kun saadaan sinne vähän aluvannetta alle. Päivää. Toi tuliaisia. Joo, vähän keskeeräisiä tuliaisia. Kyllä mä muistelen, että Ouluun kun se lähti, niin se oli vähän enemmän vielä keskeeräinen. No osinahan se sinne vii. Se meni aivan osina sinne. Mitäs? Siinä on meidän Eurooppa-auto uusi sydän. Oothan sä pitänyt sitä hellällä kädellä? On. Vielä. Niin.
Ei ole rikottu, sillä ei ole pahaa mieli vielä. Jaa, meillä olisi siinä moottori. Se olisi kuule tehty siinä valmiiksi ja kerropa nyt, että mitä tässä oli erilaista. Eikö me ollaan taittu kertoa jos? No, virkistyksenä. Samat kanget ja männäthän siellä on, kangen pultit on vaihdettu ja no kangen pultit on nyt ARP 625. Nokat on samat kuin aikaisemmin. Yksi pumppu niin kuin tuossa Suomi-autossakin. Kampiakseli runkopultit on vaihdettu Arppiin tai TP:hän siellä on. Ja sitten korsetin pultit Arppia ja pultteja oikeastaan vaihdettu. Muutenhan se on samanlainen muu. Mä huomasin, että sä olit tehnyt tänne ylimääräisen ilmareijän tänne johonkin kanavaan. Missä kanavassa se oli? Tuolla. Mitä sillä tehdään? Siinä on imupulssianturille paikka, ne pystytään kistlerillä mittaamaan imupulssi ja optimoimaan jotakin. Eli taas uusia hienoja juttuja. Ja muuten on tosiaan, niin tää on nyt erittäin puhas ja siinä on niin kone nyt valmiina melkein. Eli öljypohjahan meillä räjähti silloin, niin sen mä ja ruveta nyt hitsailemaan. Ja sittenhän meillä on tarkoitus tehdä vähän muitakin päivityksiä tähän autoon, eli pitäisi laittaa tuolta tuommoinen kuuleri ja sitten tuolla on erilainen syynäri ja tehdä keulahässäkkä tähän uusiksi, niin me saadaan samalla varakeula tähän, että jos käy semmonen pahempi kämmi, niin voidaan vaan vaihtaa sitten uusi keula paikalle. Plug and play. Montako saa hukas? Ei varmaan yhtä. On, 1. No se on sinun. Syyllistä ei vielä tietä. Siinä on 2 vaihtoehtoa, Oulussa tai sitten se on täällä. Sitten täällä on Matti on täällä tekemässä hommia. Mitä sä teet? Vaihaa sitä polttoainepumppua. Ei tiedä mikä on syy, mutta meillä meni nivalsa rikki yksi tämmönen pumppu. Tästä syystä niin me vaihdetaan tuo toinen, mikä on tämmönen samanlainen ollut, niin se otetaan pois tämä siltä tilalta ja sitten sinne laitetaan tilalle sitten niin uusi pumppu, mikä meille on tullut. Eli meillä on tuolla sitten Finjectorilta tullut tämmösiä, niin laitetaan tämmönen sinne. Valpro. Niin, tämmönen tulee siihen tilalle, niin saa homma vörkkiin taas. Oliko sä laittamassa tätä pumppua? Oli. Mä katsoin sun ilmettä sillä taustalla, että Mä en ois sanonut ite videolle, mutta lykkä tuli ilmi, niin siinähän se oli hollille nostettu. niin joo, tää on vaan vähän kakkasen näköinen. Joo, se olikin tosiaan näköjään vanha. Mutta kerkesitkö jo ottaa se väärä mummu pois? Kerkesi. Eikö sä oo just oikeassa, sun pitää ottaakin pois? Eikö? Joo. Onko sitä? Oh. No. Ja me jätetään tilanne vielä. Joo. Mutta ehkä siinä olisi kuitenkin vähän alkanut, kun tuo oikeesti olisi käjeessä, niin kahtoo, että hetkonen. Onko Tää ei tosiaan? näytä ihan hyvältä. Meikäläisellä on sitten täällä semmoset hommat, että täällä oli äsken niin paljon jo puusta tullutta savua, niin meillähän on täällä tämä räjähtänyt lokko. Tässä on se öljypohja, mikä oli siinä räjähtäneessä paikallaan. Niin mä otin plasman ja paistoin pois sen palasen, mikä oli tehty tähän öljypohjaan. Ja nyt se on mulla täällä, koska se on täysin ehjä. Niin tää on oikean kokoneen suorilta. Vähän tietenkin mä joudun fiksauta laitoja. Niin mä teen tämän mukaan sitten tähän reijän. Ja sitten mä hitsaan tämän paikalle siihen, niin me saadaan tuosta 4V öljypohjasta tehtyä sitten meille öljypohja, mikä sopii takavetosaan. Matti. Joo. Mitä? Ja sä Jääkö teet? se äläistät aina mun hommia? Pullauta emännät pihalle. Eikö tuu? Nyt Loppuuko neste säiliöstä? Loppu. Kokeilepa ottaa tuo auki, niin ne voi tulla oikeasti varmaan käsiin muuta kuin nykäis. Okei. Paineilmaa! Hei niin jo, katetaan irti ja paineilmalla. Saatteko te nähdä niitä, kun ne ampuu niitä irti, niin jos jää nakit väliin, niin menee rikki. Elikkä täällä moottorihommat jatkuu. Ville on kasannut kytkime. Minkä näköinen oli kytki? Sen näköinen, kun se ottaa paketista. Oli kuulemma niin hyvän näköiset kytkilevyt, niin Ville sanoi, että ei vaiheta. Täällä on turbo. PT Racing Pyry teki meille uuden pakosarjan, vaikka tosiaan tuolla on vain 1 kausi ajettu, mutta nyt meillä on varamoottorin pakosarja kaas. Ale on tehnyt meille keulaputkia. Kyllä tää pikkuhiljaa tästä. Ja mä justiin heppailin kasahan tuohon öljypohjaa ja
pääsee vähän testaamaan, että mahtuuko se sinne ja sen mukaan sitten katsotaan, että pystyykö tuo ruveta tuosta täyttelemään itseään kiinni vai mitä tehdään. No hoin! Siinä olisi öljypohja muutos tehty, eli mä käytin sitä samaa palasta, mikä oli siinä toisessa. Loppuviime olisi ollut huomattavasti helpompi, kun ei olisi käyttänyt sitä. Mutta veellä ollaan testattu tiiveys ja oli ok. Täältä sisäpuolelta tätä ei ole nyt hitsattu, koska jos me hitsataan sisäpuolelta, niin me ei saa piettyä tätä missään penkissä kiinni, niin siinä käy pian se, että se nykäisee itse sitten kasaan. Eli meillä on aikaisempina vuosina ollut vähän ongelmaa nimenomaan siinä, että se on niin kun me ollaan yritetty vaikka kuin vähän hitsata, niin se on silti meinannut mennä niin vetää sitä itseensä vähän sillä kasaan. Täältä oli tästä öljypohjasta tuo kierre mennyt. Eli tämä on ollut silloin moottorissa jossakin paikalla ja tämä on ollut löysillä tämä roppu, niin se oli vääntänyt jenga, niin me jouttiin vaihtaa tänne vähän isompi, niin siinä on nyt 14,5 jenga. Mutta sehän ei haittaa mitään, että se on vaan nyt itse asiassa ihan hyvä, niin on ainakin tuoreella jengalla. Ja moottori alkaa olla siinä mallissa, eli se on nyt kasattu ja öljypohjaa huutelee seuraavana. Meillä on semmoinen erilaisuus tässä, eli meillä on takavetomallin öljyimu, niin me jouduttiin vähän lyhentämään tätä tästä, että se tulee oikeaan korkoon. Eli nelivejosa ja takavejosa on erilainen tämä, niin se on nyt, mikä meillä on paikalla, niin se on takavetoisen mallista, niin se olisi ottanut liian matalalta sitä öljyä, niin tuota jouduttiin hiomaan, että se mahtuu olemaan siellä. Kytkinkoppa on paikallaan, muuten alkaa olla aika kaikki, niin siitä tulee hyvä sitten. Sitten jarrupuolelle ollaan nyt tehty päivityksiä. Tosiaan meillä ei ole vielä tähän, me otettiin tästä autosta Suomi-autoon navat, koska meillä on ollut ongelmia jarruissa, että ne ei ole toiminut, niin se kokeillaan, että onko se navoissa ollut se häiriö. Ja jarrupuolelle niin päivitettiin eri jarrupalat meille, eli täällä on nyt, niin kuin näkyy paikallaan, niin täällä on, me laitettiin EPC Yellow Staffi jarrupalat, niin nämä pitäisi ottaa nyt paremmin. Mulla 91 oli silloin tämmöiset palat ja ne oli hyvät. Niin saadaan sitä jarrutuntumaan mahdollisimman hyväksi. Ja Matti on tuonne nyt vaihtanut, se vaihtoi meille kovan linjan tuolta käkkäriltä, mikä tulee taaksepäin, niin siihen vaihto kovan jarrulinjaa ja sitten myös tuolta keskikohdalta, niin se tekee nyt sitten tuota toista palasta tuossa tällä hetkellä. En mä aivan mikään ammattimies ole, mutta tässä sitä oppii. Rakentaa tämmöistä kilpa-autoa. Laitetaan tuohon. Ville onhan tää nyt taas oikea tämä asetus. Pitää saada tuo kartti. Siitä tuupataan ja tulee semmonen muumi. Hei, tänne on tuotu tämmönen työmaa eteen. Muumipapan pyssynpää tulee tuonne ja se sitten siinä pyssyy. Noin, ei muuta kuin kiinni. Ihan kovana tulee tähän asti ja sitten jatketaan tällä teräspunosletkolla, niin tulee vielä joustovaraa. Vähän semmonen orpo-olo, kun ei tuota tepiä tässä. Nyt oikein tee mieli edes puhua mitään. Aika sanat. Tepi on sairaana kotona. Tää kohta soittaa, mikä on vointi. Meillä ei löytynyt semmosia leikkureita, niin putkileikkuria, niin se on veettävää rälläkällä ja sitä ei välttämättä tarvitse kuvata. Ei me oikeesti veellä rälläkällä näitä. Tämä ei ole tarpeellinen työvaihe normaalisti, mutta nyt on. Kärsikö tässä vähän lyhyen? Tuo nyt niinku tähän asti suunnilleen. Se on aika paljon varoa. On siinä kyllä aika paljon varoa. Tätä on helpomman kautta. Hän vois laittaa semmosen neppastelumusiikin. Jotakin oikein pianomusiikki. Din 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 din. Voilà. Kestää ainakin vettä. En tiedä muusta vielä. Mutta varmasti saan kuulla, jos ei kestä. Taas on palamatkaa kovaa. Tulee terävä käysä. Yksitoista. Kyllä. Vähän niin kuin viime vuonna. Se oli se
Mikä oli? 5, 4, Joo. 6. Mä no vitosen. Onko ne on 4? Pienen näköisiä vitosia, jos ne on vitosia. Jos se on sun mielestä vitonen, niin se ei varmasti ole vitonen. Nyt jos mä oon väärässä, niin onko 4 nuin pieni? Eikä. Ei sulla oikein vielä tuo ruuvisilmaa kondiksi. Tää väliin saa. Varsinkin tämmöisissä huonoissa piireissä. Sekka, että ois siinä. Niin se on nyt tupaan asti niinkö kovalla putkella vejetty. Tänne T-haaraan asti, josta se lähtee taas palamatkaa niin pitkästi kuin voi kovalla putkella ja tänne on pakko jättää sinne vähän joustovaraa. Toinen puoli on niin lyhyt tosiaan, mikä taisi sen jo kertuakin, että sinne ei hyödytä kyllä vaihtaa minkään näköistä pätkää. Niin. Aikansa se otti. Mut siinä on Matti. Meillä nyt jää ohjaustehostimen pumppu pois. Ja me törmättiin semmoiseen ongelmaan, että kun meillä on niinku pyörät, mitä me tarvitaan. Tämä ja nämät. Niin meillä ei oikein ole semmoista järkevää, miten me saataisiin tämä tuotua tuolta oikein, koska muuten tämä esimerkiksi, jos me tuotaisiin tuosta suoraan se alas, niin se ottaisi tuohon remmiin ennen kuin se menee tänne. Se olisi niin liian lähellä. Niin, me laitettiin alkuperäinen kompressori paikalle. No, huono puoli siinä on se, että se painaa varmaan 2 kiloa. No, 1,5. No 1,5 kiloa. Se on nyt sitten siinä ja tuo meille painoa, mutta katsotaan, että keksitäänkö joskus jotain. Katsotaan, minä teen. Matti, mikä se on? Se on se superhuippu DP jää. Mikä killeri? Ilmastoinnin kompressoria pystyisi käyttämään myös ahtoilman jäähyttimen jäähyttimenä. Olipa vaikeasti sanottu, mutta semmonen on tosiaan mahdollista. Niin meillä on niitä pumppuja, taitaa olla, onko niitä 3 vai 4 kappaletta mulla? 4 kappaletta taitaa olla, joo. Laitetaan tuo yksi. En löytänyt letkuja, niin antaa sinne mennä paskaa, jos menee aivan sama. Mutta tulevaisuudessa niin voisi miettiä semmoista, että jos haluaisi kehittyä, niin pystyisi laittamaan sen TP-killeri. Näissä on vakiona. Niin, vakionahan se on. Ja S55 se kokki. Taisi olla, en ole ihan varma. No niin, mutta nyt otetaan moottori paikalle. Moottori meni paikalle ja kyllähän siinä pikku vääntäminen oli. Ja nyt on meillä menossa tämä meidän uusi päivitys, eli mikä on meillä ollut vähän rajoittava tekijä tuossa vanhassa, niin uusi imusarja. Eli se on nyt vähän erilainen. Tää on niinku alumiinia. Se muovi ei ole huono, mutta tämä pitäisi olla paremmin virtaava. Vai mikä se on ero? Varmaan virtaavuus. Niin, virtaavuus on tuo kuulerin kenno isompi tässä. Katsotaan minkälaisia muutoksia sillä tulee. Stydin näköinen se on tuossa. Ihan siisti kuitenkin tuommoinen, vaikka näyttää vähän tämmöiseltä halavalta muovilta. Mutta halapa malli se olikin. Masalla on täällä jarruilimaukset menossa uusille linjoille. Silloin lähtee veet sinne. Tää on alipainetyökalu, millä saadaan testattua, että tämä ei vuoda mitään. Olisi pitänyt antaa vähän aikaa olla se alipaine siellä, että näkisi, mutta tässä on nyt tiukat tilanteet päällä. Eli mä oon ainakin väsynyt. On pitkä päivä ollut tässä. Ja eilenkin meni aika myöhäiseen. Tehtiin, mutta ei se mitään. Nyt ollaan lähellä siinä, että päästäisiin ehkä käynnistämään kohta pirssiä. Tuolla rupeaa vesi vähenee. Kone on tosiaan paikallaan ja mulla ei ollut ekua tässä paikallaan, niin otettiin tuosta autosta sen, niin joudutaan vähän ohjelmaa vaihtaa. Nyt ollaan siinä pisteessä, että päästäisiin vähän pyörittämään konetta, että nouseeko sieltä öljyn painetta. Annahan tulla, niin mä huomasin, jotakin lentää jostain. Ei ainakaan vielä ulospäin ollut mitään. Hei! Sammutappa! Sieltä kuuluu joku outo ääni. No, mäpä käytän käynnissä, niin kuuntelepa sä, että mistä se voi kuulua. Aika helposti se näytti lähtevän käyntiin kuitenkin onneksi. Sillä on kaikki ok. Joku ääni kuuluu, mutta kun me laitettiin tosiaan tämä tänne, niin mä mietin, että voisiko olla se. Mä voisin sinne ihan vähän laittaa vaikka rasua. Mulla on täällä tätä maailman parasta ainetta.
se käy oikein ja se mikä oli se erikoinen ääni, niin oli vesipumppu, kun se on kuiva. Ja jes, se käy. On ollut tiukan pari päivää ja ei voida öljyä, eli hitsattiin se uusi öljypohja, niin ei voida öljyä, ei voida vettä. Kaikki toimii hyvin. Tää oli pelastus. Sanotaanko, että tää vähentää onneksi, että nyt meillä on joku mahdollisuus saada nämä vehkeet vielä kasaan jotain vaiheessa. Ville teki kovan työn kyllä, että ja muutenkin tässä ollaan kaikki kyllä ollut tekemässä kovasti, että, mutta Villestä on kyllä suuri apu ollut niin tässä. Ei muuten ei kävis. No ensinnäkin ei sen takia ei kävis, kun se on tehnyt sen moottorin. Mutta nyt on tämmönen tilanne, niin käytetään auto lämpimäksi, niin se on sitten valmis öljynvaihto ja kaikki lopun kasaukset. Sitten pitää ruveta vielä rakentaa nämä keulasyylärit ynnä muut. Tuliko pojat kahtaan, kun rupesi autoääni kuuluu? Et hypi mun päälle. Niin. Tämä on kallis laite. Terve Mauri. Laitetaan Eku takaisin tähän autoon ja testataan, että lähtee käyntiin ja pelaa ja sitten meillä on ilta siinä.